On nauris.fi vieraana Pilvi, moi! Moi! No, mikäs on sulle paras leffa ikinä ja miksi? Mä oon hirveän huono jotenkin laittaa mitenkään järjestykseen mitään, mutta jos mä mietin, että niinku lapsuudessa mun suosikki elokuvia oli ainakin Leijona kuningas ja se edelleenkin mua itkettää ja se on jotenkin ihan tosi hyvä. Sitten oli myös Bad Taste, siis Peter Jacksonin tämmönen aika... No, ketkä tietää, niin tietää. Ja sitten, mitäs muuta? Titanic on ollut kova. Mulle tulee vaan näitä niinku... Joo, hei, ja sitten Markku Pölösen Onnenmaa on ollut mulle ihan todella rakas ja tärkeä elokuva. Mä oon nähnyt se varmaan joku 20 kertaa. Selvä, kiitos.